Tästä se nyt lähtee tää setti päälle. Raikki morjesta ja Rupakeltaa. Nyt mihinkä me ollaan menossa muuten? Ensin Lahteen, sieltä Helsinkiin ja sitten metrolla Espooseen. Tai siis ei itse asiassa Espooseen asti. Espoon kaupungin alueelle, mutta jäädään ihan siihen reunalle, eli Otaniemeen. Joo, mennään siis heisi kaljaa juomaan. Ai että. Upea päivä ehkä tulee, ainakin lämmin. Kiva tommosella 40-luvun junalla mennä, missä on ilmastointikin viimeisempää. Mutta ei se mitään, mennään näillä mitä annetaan. Siellä me jäädään pois sinne Olarin panimolle etkoille. Moi. Nyt se on Olarikin nähty ja Rike joi kaljaa ja me oltiin Lisse. Moi. Nyt pitää se missä paikka. Kyllä me sitten tänne suuntaan. Tuollahan on mainos eli kylti. Mennäänkö sen mukaan? Mennään sen. No ei tarvi arvailla. Ai saakeli, se on siihen suuntaan. Mutta ei tonne ilmeisesti. Vähän komian näköistä kyllä. Tää on melkein kuin tuossa Kuusaalla. Täällä on Rike ja täällä on kaikkea muuta ja täällä on kaljaa, mutta siis kerrankin ilmielävänä. Ei hyvä. Projektia, mikä resepti projekti? No, projektiresepti, kyllähän se näin niin, menee. Se on se boksi muuten. Siis, niin, projektiboksista se lähti, mutta kaikista eniten mua ihmetyttää se, että kuinka jäätävän kokoinen äijä toi Rike on. Vittu. Siinä on. On ne samankokoisia melkein. Oot sä joku koripalloilija? En oo. Enkä oo lentopalloilija. Mitäs äijä? Ei midis. Tässä on ensimmäinen pörsta. Aika kermasta revenanttia pisti lasiin. Ja täytyy kyllä sanoa, että tää on kuin linnunmaitoa jois. Joo, meikä vielä ujua vähän. Ja oltiin molemmat revenantit äsken. Jumalistinen toimii hyvin kyllä. Onks täällä monta mennyt tässä? No, kaksi näkyy olevan mennyt. Kaksi. Tai... Me pistetään tänne niinku, niin. Onks tullakin tuolla? Ei mulla mitään tollaista. Sulla on vaan yksi tommonen tosi isompi. mahtava pössis niinku tuli vasta vartti sitten tänne ja täällähän on häkki täys. Todella paljon jengiä jo tässä kohtaa ja nyt vasta kello on mitä se on, 3:30 vai jotain sellaista. Et jännä nähdä mitä tässä tapahtuu. No, itsekin tulen striimailemaan, jotenka käykää katsomassa jälkikäteen sitten resepti kanavalta, että minkälaista bissejä ja ruokaa täältä on saanut. Joo, ehdottomasti. Menkää. Hauska, että tamattiin täältä. Mut, koska mestari tulee Lykkyrämajan suuntaan? Tää on tää ikuinen kysymys. Olisiko ensi kerralla jo? Ensi kerralla tullaan. Ja todistajan läsnä ollessa ensi kerralla. Kyllä. Hyvä, kiva nähdä äijää. Todella kiva. Ai saakeli. Ei mitään muuta kuin kaljalle vaan. Kaljalle kiitti. Mennään. Moi. Nyt aletaan ryyppää. Niin ole. Että siellä rupeatko sä töissä tää? No voi aina muutaman ottaa. Mutta työ on juominen. Ai niin totta joo. Ei muuta kuin kaljaa naamari. Kato, se sinne meni koko mutin. Ai saakeli, täällä on kaljaa. Mikäs mestari täällä on? Morjesta! Morjesta pöytä. Morjesta pöytä. Sulla on vähän isompi kalja tuolla. On meen. Onko kalja? En kohdettu. Eero, sulla on tosi pieni. Mulla on siis tosi pieni ollut aina itselläni. Siis moi. Mori Rike. Moro. Kerro nyt, missä me nyt ollaan ja mikä tää on? Me ollaan Espoossa. Onks tää Espoo? Milloin viimeksi sä oot ollut Espoossa? Milloinhan se olisi ollut? 2022 kesällä ehkä. No ei nyt niin kauan. Tosin asemalla ja ohimenomatkalla. Mitäs, onko ollut kiva? Haastatellaan näin päin. Pakko sanoa, että kiitos kysymästä, on ollut kivaa. Kiitos, että saatiin tulla tänne. Siis tää on ehkä niinku hienoimpia oluisiin liittyviä asioita, mitä meikäläisillä on ikinä vielä tähän mennessä sattunut. Ai saakeli, ja boss vielä. Ja bossi. Pikku pomo. Mut hei, mulla lukeekin Aila Pilsner. No niin mä tietenkin. Koska se on totta. Niin. Nyt otin tommosen, mutta en kyllä enää muistais mikä se on, mutta... Ei oo Pilsneriä. Ei oo Pilsneriä. Täällä on Pilsner. Mä otan ton sun juurista. Ai saa. Täällä on Rikekin morjesta. Morjesta. Siis me ollaan nyt Espoossa. Tosi hauskaa, että me ollaan täällä nyt Espoossa. Mikä tää on tää juttu? Tää on joku festari. Mikä festari? Joku... Ja haluun sanoa nyt tähän avoimella videolle... Tää on suljettu. Sopivalle kiitokset. Täysin sopiva. Tää on siis niinku... Mä oon tällä hetkellä niinku ihan taivassa. Tää on paras.
about parasta, missä me on koskaan ollut. Niin. Tää on ihan helvetin hienoa. Kiitos. Mietin nyt mikä mestari. Tää on uskomaton. Ai ja. Mä miettelin, että sä haluaisit tupakin sieltä. Oot sä jäämässä. Niin mikä festari homma? Joku kaljafestari. Siis onks tää niinku... Siis täällä on jotain... Onks tää kuuppilaagerifestari? Tää on Pilsner-festari. Ai niin, tää oli se. Ai saa. Ihan joku hikoilee tuolla. On se mestari, saakeli. Siis on, siinä on muuten joo. Täällä on mestari ja täällä on festari. Totta! Mestari festari. Pelkii mestareja tällä festarilla. Ai saakeli, kuuma on siis sää suosii. Me myytiin siis lippui vaan mestareille. Niin täällä ei saada vettä käydä. Ei. Onko tää jakkaroita enempää? Ei. Tänne sulla on jakkaroina löydy. Ai saa. Tai sit ei. Niin. Mikä kalja meillä on oikein? Toi Cool Headin joku Super Salted Triple Madurat. Se on maturoitu täydellisesti. Ihan törkeä hyvä. Oh. Miltä tuntuu olla täällä? Tosi hyvältä. Tää on mun elämän parasta aikaa melkein. Ai saa. Hyvin muuten tummennettunut ikkuna. Täältä ei näe tonne juurikaan, mutta sieltä näkee kyllä tänne. Täällähän on meille kaikille. Täällä on ihan mestaritason pätsi. Morjesta. Heitä siihen vaan kuulokkeet päälle. Joo, me heitä. Nyt tehdään video. Onks mitään kaljareseptiä? No, tehdään vaikka punajuuri sour. Mut se on neipa. Moi. Tehän, porukka on kuin tiedätkö mikä? Nyt no. Mulla on hyvä idea. Kerro. Mä itseasiassa mietin tätä myöhemminkin. Aikaisemminkin, että miksei tavallaan sikarimakua voisi infused sinne alueen. Stoutissa toimii. Hyvä sikkiä. Koska tämähän on herkkua. Tääkin on herkkua. 4 tuntia vuodessa. 2 herkkua, niin mitä sit tulee? Merkku. Kyllä. Onko sulla mitään ämpeä tästä tapahtumasta? Tosi hyvä. Yllättävän hyvä. Joo, tosi kiva fiilis. Ja täällä on helvetisti jengiä. Sitä on. Hyviä bissejä. Nähtiin täällä tuttuja. Tai uusia tuttuja. Oh. Ruokaa ei vielä maistettu, mutta kai me sekin vielä tehdään. Oh. Sikareitakin löytyy. Sekin vielä. Morjens. Morjens. Siis se oli oikeesti tosi hyvä. Mä tykkäsin tosi paljon tästä näin. Muuten nyt kun se on vähän lämmin, niin se niinku, kun sitä on juonut ton verran, se kaatui se vittu ihan täällä. Tää on kepissä. Tää on nyt taas tänne. Wow. Nyt ollaan erittäin kivenkovien kysymysten äärellä. Jos valmistetaan kinkkua tai mitä tahansa lihaa, minkälainen lopputulos pitää olla? No, hyvin juicy on lopputulos aina. Ja pitää. Ai saakeli. Miten jos se menee kuivaksi? No sit se on anti-juicy. Mut mitäs jos se ei tuu kuivaksi, niin se on silloin? Juicy. Ei saakeli, ämpäät juicy. Juicy, what the fuck is? Mites kuulee niin juiciness? Neipa. Kuulee niin juiciness, neipa. On ihan juicy olut, kyllä mä dikkaan siitä. Toimii. Nauttikaa lihan aina juicina. Oli kyse sitten siitä, mistä tiedät, että puhun. Ja tiedätkö, mikä muu aika juicy? Kerro. Se on sikari. Tää sikki on aika juicy. It's coming. Mikä on tulossa? Megablend. Juhasten vadelma kahvi, saueri ja meiltä tulee sitten Imperial Stoutia sinne sekaan. Kuulostaa aika rajulle. Mutta hyvälle myös. Niin, erittäin roteva olut. Erittäin roteva olut. Miten se kuvailisit tätä? No sanotaan näin, että siis tää kauneus tässä valossa. Kato sitä viskositeettia, että kun sä juot sitä. Se on roteva. Se on roteva. On hyvä. Rajuhko. Rotevahko. Kiitos tästä twingin. Hyi saakeli on hyvä. Oikeesti tää on rankka. Oot sä ottanut tämmösen? Sanotaan näin, että en mä muuten myis sitä, jos mä en olisi ottanut sitä. Ja voi olla, että ehkä näytä. Onko sama? Annan. Anna mennä. Kato sinne menee. On se sama.
Hyi hitto, tää on hyvä. Oikein, tää on hyvä. Raju kalja. Niin ne vaan heisitkin päättyy tältä päivältä. Mestari otti kaljaa. No sanotaan näin, että heisit ei omasta mielestä ole vielä päättynyt, mutta no, ehkä niinpä. Fiilis on eri kuin totuus. Ja me otettiin Riken kanssa neipot. Miltäs muultaakaan panimolta kuin Atsvekilta, tietenkin. Atsvekilta. Mikäs tää on? Se on laakeri. Kato, pihviäijä. Pihviäijä on erikoinen äijä siinä mielessä, että löysi kaljan silti. Kyllä, kyllä. Aika voisi sanoa, että omituinen ja stydi, mutta niinku jännä juttu taas pihvimiehessä on se, että se ei oikein tykkää mistään alueesta. Se vittu valittaa joka bissestä, mitä se on saanut. Vittu tää, mikä. Tää on oikeesti, tää on vitu hyvä bisse. Mutta tää on semmonen niinku kolme huikka. Eikö tää on semmonen kolme huikka bisse, tää on kolme huikkaa, vitu hei, hyvää. Onko se juisi? Ei se kyllä oo. Ei se kyllä oo. Saanko maistaa? Ei ollut juisi. Onko se juisi? Oli. Mutta mites hyvä pihvi? No hyvä pihvi on aina tuttu choice, se on niinku aina. Tuleeks hyvä pihvi jauhelijasta? Tulee jos se smässää oikein kunnolla. Ui saakeli, sieltä ne tuli. Nyt tulee choice-testi. No niin, tää oli oikeesti tosi hyvä. Choice tuoksu. Rehti Mikko juo itse. Ihan hyvä, joo. Ihan hyvä, hetkinen. Maistetaan vaan. Tämä on yllättävän juicy. Tämä on sitä vähän kookosta, vähän tällaista trooppista meininkiä. Niin. Ei ole muuten paha. Ei ole oikeasti. Tämä on se Nortti Pohjola Panimon tuote, Imperial Stout 9-pinnan. Joo. Vitu hyvä. No. Mutta tämä on just semmoinen, että mä voin juoda niinku millaista. Siis semmoinen, että se tasting-tyylinen. No, Rikke. Se on nyt bort. Riikkel löysä meissä. Jes, se on eka ilta ohi. Nyt lähdetään Kuusolle. Ei oo tullut kyllä kovin usein oltua tankilla täällä. Missä me ollaan? Espoossa jossakin. Espoossa. Ottiks sä sun kortin? Tarkista kortin työntösuunta. Niin, nyt alat tarkistaa sit työntösuunta. Katos nyt se työntösuunta. Niinku kaljafestarit varmaan kulminoituu tähän pisteeseen. Tapahtuma keskeytetty. No mitä vittua siellä selität? Tosi hyvin. Se on täällä. Löytyykö se? Se repe. Se vähän repe. Miksi se meni rikkomaan sen? Kato, se on the boss. Täällä on uusi päivä alkanut ja heisit oli eilen heisiä meininkiä. Olipa upea reissu. Oli. Se oli kaikkien aikojen parhaiten järjestetty tapahtuma, missä me on ikinä ollut. Suuri kiitos ja kunnioitus Erkki Hämeelle. Joo. Tämä oli ihan loistava. Totta kai Erkille ihan näistä jo kiitos meidän puolesta, mutta myös kaikesta, mitä on tehnyt pienpanimoulutus, kenen eteen Suomen maassa, se on, se on paljon. On, Erkki ansaitsisi niin kuin jonkun patsaa jonnekin. Ehkä se tuleekin jos. Ai saakin. Mutta oli hauskaa ja oltaisiin ehdottomasti, jos olisi vaan ollut joku järkevä kyyti ja kaikkea, niin ehdottomasti varmaan oltaisiin tänäänkin. Joo, se on mutta vain niin jotenkin täältä. Tämä meni nyt niin pitkäksi tämä meidän aamu, eikä me enää keretä julkisilla oikein. Kaikki VR-junatkin on jotain 70€ suunnilleen jo lippuja kaikkea. Niin. Mutta ei se mitään, meillä on täällä nyt omat heisit sitten tänään saunan merkeissä. Oli tosi mahtava setti, mahtavaa porukkaa, huikeita ihmisiä. Tavattiin ja nähtiin ja morjesteltiin. No, kiitos kaikille, jotka tuli moikkaamaan ja tosi hienoja, voisiko nyt sanoa faneja. Ja vai erittäin hyvä sano, että no, joku sano kyllä jo, en tiedä, että me on teidän suurin fani. Niin, kiitos kaikille ihmisille ja kiitos. Ja myös siis tietysti kiitos on kaikille muillekin näille panimoille, jotka tuli paikalle, tosi hyviä kaljoja. Mun poiminta on ehdottomasti Revenantti, joo. Heksi ja sitten se tupla IPA, jonka nimeä nyt muistan, niin ihan timanttisen hyvin kaljoja. Mutta se oli tossa muuten sellainen erikoisuus, että ei ollut yhtään huonoa olutta. Ei yhtään ainutta tullut sellaista. Pakko sanoa, että se Salaman punajuuri IPA tai neipa, niin se ei ollut ollenkaan paha, mutta se oli ehkä mun kohdalla niin huonoin esitys. Niin, sä et välttämättä ostaisi sitä. Mutta ei se silti paha ollut sekään. Oli huikea tapahtuma, hyvä, että päästiin.
Ja sit se, saatiin mahdollisuus tällaiseen. Sitten joka vielä, jos oluista pitää mainita, niin se oli kyllä ihan perversillä tavalla ihan niin kuin sairaan hyvän makunen ja todella erikoinen se Cool Headin, se joku tuplasuolattu, joku tupla. Niin se oli räväkkä. Mut joo, oli todella siis. Ja sit se oli kans se himon osastolta kahta stouttia samaa lasia ja sit loraus vielä pöhästä siihen päälle, niin se oli aika rapea. Joo, kiitos vaan sinne himon standille siis. Sinne joo menee perille kaikki kiitokset. Moi, ja kyllä varmaan Teemu kattoo. Teemu sijoit äijä. Itse katon näitä kakkoja. Tosi väli. No juu, mut hei, se oli semmonen reissu. Tämä oli vähän taas tälleen tehty, kun ei siellä oikein, no vähän saatiin jotain kuvattua siellä tapahtuma-alueella, mutta kivempi vaan keskittyä tuohon hyvän börstain juomiseen, kun tämän kameran kanssa juomiseen. Ja siis täytyy sanoa, että uusi tuttavuus mulle toivottavasti nähdään, mutta resepti Mikko sen äijän kanssa olisi niinku kiva istua joskus pitkäkin ilta ja poltella sikkeä ja juoda olutsikkaa. Kyllä. Ihan helvetin mukavaa. Se on hieno mies, niin kuin kaikki ketä tavattiin. Ei siellä ollut mulkkuja. Ei siellä ollut mulkkuja. Paitsi ehkä meikäläinen, mutta muita ei. Ei ollut. Siis ketään mulkkuja ei ollut. Kaikki oli tosi hyvällä tuulella. Ei ollut mitään järjestyshäiriöitä ylipäätänsäkään nähnyt. Ei ollut joo, mutta oli kyllä vahteja oli paljon siellä ja se on hyvin järjestetty tapahtuma. Mutta... Ja nekin jopa hymyilivät, että siellä ei edes ahdistunut se, että on niin paljon järjestyksen valvoja, ne luo jotenkin sellaisen karun ilmapiirin. Kaikki ne hymyilivät oli ystävällisiä. Mm. Siis tosi hieno tapahtuma, upeasti järjestetty. Kyllä. Ei siinä mitään, tämä oli tämmöinen setti ja katsellaan uusien settien merkeissä. Moi. Nähdään. Kiitos. Moi, kiitos, moi. Ai saakeli, täällä on vielä, koska otetaan pois, ei raske. Nämä on semmoinen pari kuukautta tossa. Oh.